Moikka kaikki taas. Tää on kolmas osa tätä ilta- ja aamurutiinisarjaa. Mä en tiedä, ehkä teinkö mä soittolistankin tästä. Kyllä, varmaan teinkin. Ja tää on nyt iltarutiini. Tää on varmaan lyhyt video, koska iltarutiinit ei kestä kauhean kauan, ellei mä mene yksityiskohtiin tässä videossa. Mutta joo, aloitetaan. Mitäs? Yökkäli. Tää on sun yökkäli. Mä olisin... Itseasiassa ei, en mä laita tota. Mä laitan ihan perinteisen yökkärin. Tule sieltä jo, typerä yökkäri! Pitää vielä hakea vauvat alhaalla, kun me unohdettiin ne sinne. Pestään nyt eko hampaat. Juupa juu. Tule sieltä. Kiinni se hammasharja. Niin. Tänne se. Älä nyt täytä sitä muki itseasiassa. No meni. Sitten sinä otat sen. Kosteessa harjas. Hammasharja, ei harjas. Sinne. Päälle! Noin. Hyvä, kun ne pesee hampaat ja tämän lapset vaan seisoo. Laittakaa kyset yökkärit ja sitten kuka pesemään hampaat. Tämä on nytten hammasharjaustuokio. Nyt minun piti saada näin pieni huone, mutta silti se on iso huone. Näyttää isolta, vaikka se on pieni. Nyt laitan tämän huvin vuoksi. Eiku tänne se. Hei, nyt iti. Nyt se hammasharja pois sun kädestä! Sitten täytetään tämä. Ei mun hammasharja päälle. Hei! Se hammastahna pois tästä kulhojutusta. Hyvin selitetty kulhojuttu. Se on just tätä ärsyttää toi ääni, mikä tosta hanasta tulee. Lyötetä. Mahan ne vaavit. Mä en pese hampaita, koska mä oon luuseri. That's my eyes, eyes. That's a leak of watch. Aina katsotaan se. Pikku baby meni sinne. Pikku baby, ole baby, pikku baby.
Hyvä vätä höpö höpö. No niin, yhtä yhtä. Hopiu, hopiu. Tuohon. Sitten tuonne. Sammutetaan nämä valot täältä hienosti. Hyvät valot. Sammutetaan. Tuhmat valot. Sinne nämä kynttilät sammutetaan. Tuo tuosta pois päältä ja näin. Ja valmista tuli! Tilatkaa Martan talli. Tilatkaa Sleis talli Hilkka. Tilatkaa mut. Tykätkää ja tilatkaa mut. Mitä ihmettä? Mitä mä olin höpöttämässä jotain? Tilatkaa, tykätkää muut. No kuitenkin silleen, että moi moi!